Mua pelottaa. Mä voidaan laittaa. Villellä on. Joo. Saan kyllä puhua mitenkin mä tänne päin, niin että on jo Eri kokoista. Ai tuohon samaan ryhmään. siitä sitä kaikki. Pelattuko? No ei oo läheskään niin pelattu. Oliko se kivaa? Oli kivaa, joo. Haluaisitko uudestaan? Mitä? Haluaisitko uudestaan? Joo, hieno fiilis. Oli kuulemma pitää laittaa kommentit täällä jonnekin. Täällä. No, minkälainen fiilis? Siis oli tosi siistiä ja ei ollut kyllä yhtään niin pelottavaa kuin mitä mä kuvittelin. Vähän sadevaa taisi haitata vai ei eikö? se haitannut, se oli ihan semmonen viileä, ihana, pieni sumu tuli naamaan. Tosi No niin. siisti. Kiva. Kyllä, kiitoksia. Anna. Hyvä, mennään. Hei! Haluatko siis Anna jo? Sano Anna, että